vihellys täällä Tammelassa. Hänen pohkeensa olevan tänäänkin, katsotaan mitä Forssell saa aikaiseksi. Lähtee suoraan yritystä koettamaan sinne takakulmaa kohti, mutta viime hetkellä Lauri Almyllymäki ja Jussi Kujala siellä asettuvat pallon eteen. Muun muassa Dever Orgillin. Vaikka Orgil onkin IFK paras maalintekijä viidellä täysosumallaan. Sitten tulee keskitystä jo Ilveksen hyökkäyspäähän. Nyt siellä pallo jää pompioon ja siinä tulee aivan yllättäen. Lahtinen käy tuikkaamassa tuon irtopallon sisään. Pilkun tuntumasta IFK ei saa purettua palloa pois. Ja Lahtinen kiittää. Kukapa muukaan kuin Lada Lahtinen. Ilves hahmo jo useiden vuosien takaa. Tuttu tamperilaiselle putisyleisölle. Ja näin lähtee räjähdysmäisesti tämä peli kääntyy, kun vasta 5 minuuttia on ottelua pelattuna. Kaukaa omalta alueeltaan tuo tilanne lähtee. Petreskulle pallo oikeaan laitaan. Häneltä hyvä keskitys sinne pilkun tuntumaan. Siitä Jelm käy sutaisemassa tyhjät. Pyyhkii pölyt pallon päältä, mutta Lada Lahtinen kiittää ja käy tuikkaamassa lähietäisyydeltä karat sisään niin sanotusti. Tuossa Jelm yhdessä Spardalin kanssa kaksinkamppailussa. Spardal jää kakkoseksi ja oikeassa paikassa oikeaan aikaan, kuten kunnan maalintekijä. Nyt on juoksukilpailussa sitten Lahtinen Lyyskin kanssa. Lahtinen voittaa sen, mutta ei ole vielä omia mukana. Lahtinen ottaa siitä Alamyllymään mukaan. Pyöräytys, harhautukset ja sitten kaukaa lähtee Kuti. Jonne Jelm lähtee koettamaan onneaan vasemmalla jalallaan, mutta melko nuhainen on tuo veto. Ja siinä ei sitten lopulta ole ongelmia Otso Virtasella. Hyvä pystypallo kyllä Jelmiltä. Kaikkihan tietävät, että Jelm on loistava viimeistelijä, mutta pitää toki muistaa, että hyvin monessa tilanteessa hän on itse pohjustamassa noita tilanteita. 45 minuuttia täyttyy. Ja ei anna lisäaikaa enempää Tero Nieminen ja moni toki tullut Tamusta. Vahva ajo sisään. Katsokaa tuota vetoa. Ai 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 ai. Todella vahva esityä siinä Kangaskolkalta tuohon. Ei Kangaskolta tietenkään vaan. Taisi olla siinä Brian Spahn. Hyvä veto kohti takakulmaa, jonka Hylander loistavasti saa venytettyä kulmapotkuksi samalla kun IFK vaihtaa. Nyt sieltä Aleksi Kangaskolkka, joka on monessa tilanteessa ollut mukana, niin otetaan vaihtoa ja hänen tilalleen numerolla 5 Dever Orgil ja tätä vaihtakkeva keskikenttä pelaaja. On sitten Lahtinen pallossa, keskitys, sieltä tulee hutipotku ja takaa tulee toisesta aallosta Jelm, mutta hänen kanunansa on hehtaari skaalalla ja palloa haetaan sieltä päätykatsomaan takaa. Korjaan ei tietenkään Jelm vaan Rantanen, joka on noussut kauas tuolta oikean laitapakin tontiltaan. Toiseen aaltoon pääsee. Ehkä haiskahti paitsiolta kyllä tuo tilanne, missä kuin varkain Lahtinen oli pääsemässä Nokikkaan ja Virtasen kanssa. Pallo vasempaan laitaan Ekhalille. Granlundilta keskitystä sen taka-alueelle. Nyt olisi vapaa paikka ja siinä on tasoitus. Petteri Forssell teräyttää vierasjoukkueen mukaan tähän peliin. Hieno Granlundin esityä ja kukapa muukaan kuin Petteri Forssell siellä häärimässä. Hän iskee jo kolmannen maalinsa tällä kaudella, vaikka alkukaudesta potti tuota pahaa loukkaantumistaan. Katsokaa tämä tilanne, loistavasti siinä ottaa pallon haltuun Ekhali. Sitten ottaa siitä Granlundin mukaan pitkä keskitys takatolpalle, josta Spahn pudottaa loistavasti. Aivan yksin on siitä Forssell ja pääsee täräyttämään sydämensä kyllyydestä ohi hölmöstyneen Ilves-miehistöön. Ja kyllä siinä nyt saa hieman sitten Alamyllymä hiilikuitumaskilla operoiva. Hynynen lähettää pallon eteenpäin. Jen suojaa hyvin, mutta samalta siellä kyllä kopisee jaloille. Jengapalloa tulee sinne vaarallisesti, se ohittaa Ilves puolustuksen ja siinä on voittomaali. Nyt kyllä hölmöilee Ilves puolustus ja mahtavat voltit sinne perään, kun
aivan loistavasti siinä vapautuu tekopaikka Ekhalille. Pallon menetys keskellä on Diouf. Ja sitten tämä Forsellin chippi on aivan maaginen. Vakkala kadottaa pallon. Kierteisenä se pallo tulee. Hylander ei pysty estämään. Ja Orgilla on tosiaan se, mainitsin Ekhalien, mutta Dever Orgil totta kai. IFK Mariehamnin paras maalintekijä kasvattaa maalilukua jo 6. Lisäksi menee nyt tämä Ilveksen takaa jo. Ja kyllä se niin taitaa olla, että täydet 3 pistettä matkaavat Mariehaminaan. Samalla kun Orgilille vapautuu uusi tekopaikka, hän kiertää Hylanderin ja tuleeko siitä? Siitä tulee ratkaisu. 3-1. Niin ylös on nostanut Ilves tuon linjansa, että Dever Orgilille vapautuu jälleen tekotila ja aika lailla identtinen tuohon ensimmäiseen osumaansa tuo tilanne on. Ohittaa alimman miehen ja pääsee sitten kasvokkain Hylanderin kanssa. Kiertää Hylanderin oikealta puolelta ja tuikkaa maalin tyhjään börsään. Ja kyllä se näin on, että kuten KK Armstrong sanoi, että tämä on niin sanottu 6 pisteen ottelu, niin nyt kyllä sitten päät painuvat Ilves-leirissä alas ja vierailija IFK Mariehamn pääsee tuulettamaan. Hieno tuo viimeistely on kyllä Orgililta. Ei ennätä millään Miettunen sinne ja Hylanderkin juoksee tilanteesta ohi ja Orgil täräyttää maalin kattoon ja näin päättyy ottelu. Teru Nieminen vieltää pilliinsä ja Vaisu on nyt sitten Tammelan kotiyleisö. Hiljaiseksi vetää. Ilves kokee taas toisen kotitappionsa.